Moi. Hei! Voiks mä työntää sormen perseeseen? No hei, jos omaa haluat tunkea, niin anna kuule mennä vaan. Mutta jos on jonkun muu perseeseen, niin sun pitää neuvotella sen kanssa, että onko se ihan hyvä homma ja onko se sen mielestä kiihottavaa. Ja hei, ennen kuin laitat niitä sormia sitten yhtään minnekään muualle, niin käyhän kuule pesemässä kunnolla ne kädet. No joo. No niin, moi! Moro!